No niin, taas olisi kuulokkeet testissä. Mulla oli Logitechin UE700 in-ear-kuulokkeet, joita mä käytin ulkoillessa ja töissä. Ja niistä murtu sitten kaapli, mä vein takuuseen. Saan siitä, kun ei ollut korvaavaa tuotetta niillä siellä, niin sitten rahat takaisin. Ja sitten pyörin tuossa ja Gigantista sitten löytyi tämmöiset kuulokkeet, nappikuulokkeet, in-ear-kuulokkeet. Kun AKG K323A Black. Se A ei näy tuossa, mutta A tarkoittaa Androidia, kuten tuosta huomaamme. Ja ne makso 49,90. Eli tämä on tosiaan Android-malli. Iponen-malleja on ilmeisesti olemassa, mutta ei ollut Gigantissa. Värejä siellä oli sininen, vihreä, keltainen ja punainen, mutta ilmeisesti vaan mustassa ja valkoisessa on kaukosäädin, niin näin ainakin AKG:n sivujen mukaan. Ja nyt on semmonen juttu, että mä tarviin tämmöset hyvin pienet, runkokooltaan pienet nappikuulokkeet, koska vaikka mulla on isot korvat, tai suht isot korvat, niin korvakäytävä on aika ahas. Ja siellä ei kyllä pysy mikään semmonen, mitä nyt kaupassa näkee niitä ihan edullisimpia, missä yleensä tämä silikonitulppa on yhtä paksu kuin se runko itse. Tässä on, sen lisäksi tässä on valmiina vähän pienemmät nuo silikonitulpat, niin näissä on siltikin pienempi tuo runko. Eli tässähän on tosiaan yllätyksenä, niin kuin tuo Android-logo kertoo, että handsfree-toiminto. Se siinä mielessä, että siis tuossa on mikrofoni, ja tuossa on puhelujen vastaamiseen ja lopettamiseen käytetty nappi. Ja toimii myös mediasoitinten play-pause-nappina. Ja sitten muistaakseni, jos 2 kertaa painaa, niin se menee taaksepäin. Ja 3 kertaa painaa nopeasti, niin se hyppää sitten kappaleen eteenpäin. Tuntuu toimivan ihan hyvin sekin ominaisuus. Tulppia tässä tuli mukana 4 eri kokoa. Ja tässä on nyt toisiksi pienimmät. Eli siis mä luulin, että nämä olisi ollut pienimmät tässä, mitä on kiinni, mutta niitä on todellakin vielä pienemmät ja ne on kyllä sitten jo todella onnettomat. Että luulis, että tästä löytyy jokaiselle sopiva tulppakoko. Ja tämä silikooni on vähän jäykempää, mitä mä oon joissain muissa tulpissa, joita mulla on ollut aika monta, on nähnyt. Että se voi olla hyväkin asia, että se on vähän jäykkää. Eristys tuntuu olevan todella tehokas, että mitä näihin tämmöisiin perinteisiin silikonitulpparatkaisuihin tulee, niin on ehdottomasti kyllä vaimentavimmat, mitä minä olen ikinä käyttänyt. Että ei jää kovin paljon näistä triflange-ratkaisusta, mitä on esimerkiksi Etymotikilla. Mulla on semmoisetkin ollut, jotka sitten hajos totta kai. Ei jää paljon kyllä niistä, vaikka varmasti paperilla samoihin desibelivaimennuksiin ei päästä. Näissä pienissä napeissa on sekin hyvä puoli, että näähän menee kätevästi esimerkiksi pipon tai muuten holtittoman ison hatun alle piiloon. Että voi pitää pipoa, että ei, nää ei paina korvaa ikävästi ja ei sitten pullota sieltä alta. Itse laitan nämä korvaan yläkautta, eli siis korva on tuossa nyt keskellä ja se menee tätä kautta sisään. On huomannut, että tuntuu pysyvän paljon paremmin korvassa, kun tekee näin. Että kun laittaa tälleen perinteisesti, niin varmasti kyllä toimii, mutta herkemmin lähtee irti. Mukana tuli myös pieni kantopussi, joka täällä paketissa, jota en avaa ja näytä, koska A, kaikki tietää, millainen kantopussi se on kuitenkin, ja B, tämä paketti on todella eksoottinen. Ja mä olen ylpeä siitä, että mä saan sen yleensäkin kasaan takaisin, koska mä laitan kuitin sinne, koska mä teen aina niin. Tämä kaapeli on pehmeän tuntusta materiaalia, mutta kuitenkin suht jäykkä. Siitä ei lähde kovin paljon niin kuin ääntä, kun se osuu hiuksiin tai vaatteisiin. Se ei kantaudu kovin herkästi tänne, kyllä se on ihan hyvä juttu. Ja suht paksu tämä kaapeli on, niin se voi ehkä vähän sitä kestävyyttä tuoda sitten mukana ja
Tässä on sitten tämä liiti, jossa näkyy tämä sukka, joka vähän auttaa, että se ei välttämättä kovin äkkiä murru tuosta niin kuin edelliset. Ja sitten tässä näkyy tuo kolmas rinki, joka tarkoittaa, että toimii nuo kaukosäädin toiminnot. Hyvin yksinkertainen ratkaisu. Pituutta tällä on kokonainen metri. Yksi metri, se riittää kyllä minun mielestä ihan mihin käyttöön hyvänsä, että jos on. Ei ihan repussa voi pitää tota mediasoitinta, mutta ainakin taskussa. Mitä spekseihin tulee, niin nämä on 16 ohmin nappikuulokkeet. Aivan tavanomainen ratkaisu. Suht herkät. Soi minun hyvin matalatehoisella Huaweillakin täysin riittävän kovaa, mikä tietysti auttaa, että nämä vaimentaa hyvin paljon, niin se auttaa sitä volyymin tuntua sitten. Toistoalueeksi sanotaan 10-25 kHz, mutta noista arvoista nyt ei kannata paljon välittää. Sillähän se on väliä, miltä se ääni sitten kuulostaa. Ja mitä äänenlaatuun tulee, niin yllättävän tukeva ja pehmeä on tuo bassopää, että nykyään basso on in, ja kyllä minun mielestä nämä tyydyttää bassosta paljon pitävät ihmiset oikein mainiosti. Mutta sitten taas keskitaajuudet on aika vaimeet, niin kuin on diskanttikin. Ekvalisaattorilla totta kai saa hyvin paljon sitten korjattua suurimman osan, jolloin huomaa sitten, kun tuo vähän diskanttia ylöspäin, että nämä on suht erottelevat kyllä, että detailia musiikista löytyy yllättävän paljon näin edullisiksi napeiksi. Ja muutenkin matalavireistä ääntä kuuntelee pitempään ja väsymättä, etenkin ulkona melussa, jos ollaan liikenteen seassa, niin kova volyymi ei ota niin pahasti korviin. Että mitään hifiä nää ei oo, mutta nää välttää, nää kelpaa hintasekseen. Istuvuus näissä mulle on tärkeintä. Ja se tuntuu olevan aivan kohdilla. Kokonaisuudessaan laatuvaikutelma on aika hyvä. AKG tunnetaan ihan laadukkaista laitteista. Ja nämäkin tuntuu aivan kestävältä tuotteelta. Ehdottomasti kestävämmältä kuin se edellinen Ultimate ERS-tuote oli. Arvosanaksi tälle tuotteelle minä annan 4/5. Eli yksi tähti lähtee ihan yksinkertaisesti pois tuosta äänen toistosta. Mutta 4/5 ei ole sekään huono määrä tähtiä. Suosittelen lämpimästi AKG K323 XS Black näihin kuvia tunnelmiin.